Anta sitten jo olla. Se et ole enää mikään äiti. Ollut moneen vuoteen. Mitä? Mä kuulin tosi hyvän vitsin koulussa. Se oli semmonen, että siis se oli semmonen nainen, jolla oli semmonen koira sitten. Anne, hei, minne se koiran nimi oli Uusi Muoti. Ja sitten yhtenä päivänä, kun se nainen oli suihkussa, niin se huomasi sen koiran kadonneen. Sitten se juosti siellä alastomana siellä kaupungin kaduilla huutaa, että Uusi Muoti! Uusi Muoti! Ja sitten se seuraavan päivänä, mitä kun olisit ihkassa tulos, ja sitten siellä oli kaikki niinku alastomia! Anne! Anne, tuu takas nyt!